Mistä taas kokeilla haulikkoa ehkä. Miettii vähän vois pelaa haulikkoa. Mikä se haulikko tää on? Mitä? Spesi on kaks haulikkoa tuolla. Onko näin yhtään hyviä tässä pelissä? Vittu. Okei. Okay. Se olkoon Team Deathmatch. Okei, okay, aika hyvin toi tappaa. Testis tänään haulikko. Pump action. What the fuck, me on tosta ohi. No niin, onpa mä loit. Se oli lähellä, mä olin kuollut. Savu. Tää on kyllä hyvä, että nää on hyvin nää haulikot tässä pelissä. Juuri kielellä. Mä en ihan hyviä, mutta en mä kyllä käyttäisikö näitä koko päivä. Mä sanoisin. Tää on aika kova. Melkein sain taas Fjörkelle. On savut. We're losing Charlie.
TACOM, I need eyes overhead. Hostile UAV established overhead. Do that again. See what fucking happened. Send in smoke grenades. Losing Bravo. Losing A. We're losing Alpha. TACOM, launch UAV. Hostile counter UAV established above. Bravo. Intermat, all locations secured. Hold your position. Hostile plant spring mine. No more sniper. Move. TACOM, I need eyes overhead. UAV commencing surveillance operation. Enemy CUAV inbound. Losing Bravo. UAV MTL, 50%. Check. Losing A. Aika hyvä tää haulikko, mutta nyt en mä en varmaan pelaa oikeesti haulikkoa huoltaiseksi mä pelän. Oh. Ladin. Ei sano pleitä pitää. Okei, okay, tois aika hyvin tää, mutta vielä enemmän kuin mä. Okei. Okay.